teen tällä kertaa Spider-Man tunnet ja mä näytän sen nyt teille. Mä en oo siis ollenkaan tehnyt tätä ennen, joten tästä on todella aika katastrofi, mut no mä yritän. Nää on nyt kuivat ja miten niihin nyt silmät, tai siis niinku johon toisiaan, mut tässä on tuuli. No, mä rajaan vielä, mut joo, sit mä teen Spider-Manilla vähän niinku rajaukset. Ja siis tää on ihan katastrofi. Minkä saa tätä mitenkään korjattua? Teen tommonen. Sit, oi koska. Mä en nyt muista hirveän hyvin, että millainen se Spider-Manin logo on, mutta joo. Sit mä tein jotain. No niin, mun mennäs laittaa sitä videoa tonne koneelle. Ja niin, tässä on nää valmiit. Ne on tommoset. Tässä on vähän parempi valo. Niin siis, jos te ette saanut ohjeesta selvää, niin siis mä vaan niinku laitoin aluksi siihen sellaista punaista lakkaa. Ja sit mä tähän laitoin sellaiset hienot siniset spotit tonne sivuille, niinku tollaset. Ja sit mä tein siihen Spider-Man logon. Ja sit tossa mä vaan, no, tein ne silmät ja sen verkon.